No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin ja seuraamaan Kaivun frisbeegolf-radan etukymppiä. Ja tosiaan, kyllä tulee videota lopuistakin väylistä, eli tässä videossa näkyy 10 väylää ja loput 11 väylää tulee sitten seuraavassa videossa. Ja mä äänitän tosiaan tätä videota kotoonta käsin, eli jälkeenpäin. Eli selostan tässä nytten niin kuin omien heittojen päälle, että sellaista. Ja ensimmäinen väylä 169 metriä, par 4, tämmönen doglegi, vai miksi tätä nyt kutsutaankaan. Ja ensimmäinen heitto lähtee Enforcerilla. Hyvä heitto on, se ohittaa just ton mandopuun ja ollaan sitten vähän tosta kaarteesta tonne ylämäkeen päin jo. Ja tuossa on aikamoinen ylämäki oikeasti ylöspäin. Tästä lähteekin sitten metodilla seuraavaa heittoa. Katsotaan, minkälainen lähtee. Vähän lähti tuonne vasempaa päin, eikä ihan niinku päästy kumminkaan korille. Tuossa jäi vielä tuommoinen mitä 20 metriä suunnilleen korille. Katsotaas. Joo. Sieltä lähti vaan tommonen pikku, no ehkä annettiin pikku runi tossa ja ei kumminkaan mennyt pönttö, että siinä ihan alla ja siitä nostellaan sitten paari korttiin. Noin. Ja tosiaan sitten tässä käykin näköjään matka kakkosväylälle, uhuu. Joo. Sitten kakkosväylä 85 metriä, par 3, tuommoiseen alamäkeen heitetään. Siitä lähdetään heittämään metodilla. Vähän lähti liian aikaisin ehkä kädestä tai jotain. Että jäi aika vajaaksi niinku. Vielä jotkut oksat stoppas sen, että sitten tästä kumminkin putti ja katsellaas. Ihan hyvä runi oli, ei ihan mennyt pönttöön. Tästäkin sitten joudutaan nostamaan paaria korttiin. Tämmönen kliini alku. Sitten 133 metriä, par 4, kolmos väylä. Nyt oli kyllä tosi hyvä heitto multa, että, tai omasta mielestä ainakin, että justiinsa päästiin aika pitkälle jopa tänne kaarteeseenkin tai tuohon käännöksestä eteenpäinkin vielä. Että tästä ei kyllä pitkä matka enää korille ole ehkä, mitä tässä olisi joku 40 metriä, tuossa annetaan pikku neppi lähäri ja katsotaan minkälainen lähtee. Vähän jäi vajaaksi, että tosta jää vielä kyllä putattavaa ihan reilusti. Tässä on joku, mitä tää olisi, 10 metrin putti. Sinnehän se meneekin, että sieltä börö kortti ja miinus ykkönen tulos. Par 4, 174 metriä, nelosväylä. Tää on semmonen, että mä aina koitan vaan pelata tonne niinku, no vähän tällaista, mitä mä tässä heitinkin. Että vähän pidempi saisi kyllä olla. Muutenhan hyvä heitto. Tästä mulla on M1 kourassa. Vähän lähden tuollaista ylikääntävää midaria. Midariheittoa siis heittämään ja se päätyykin ihan hyvälle paikalle ja tosta päästään jo runaamaan böröä. Ei kumminkaan mee, niin tostakin nostellaan vaan sitten paaria. Noin. Sitten vitosväylä 145 metriä, par 4, auttia tuolla vasemmalla puolella. Tässä lähdetään rikivaisakin dessulla heittämään. Tää oli ihan hyvä heitto. Nyt päästiin aika pitkälle, mutta
Sitten me oltiinkin täällä niin kuin vasemmalla metässä. Ja tosta oli korille semmonen, mitä sanoisin, ehkä 35 metriä. Ja A1:llä heitin tommosen pikkusen lähärinepin. Ja se oli aika rajusti minusta tonne oikealle, mutta sitten se vielä otti feidit hyvin tohon. Ja sieltä lähti aika kivaa putti, böröä sieltä ja tulos -2. Aika kiva startti. Ei koskaan varmaan lähtenyt näin hyvin. No on ehkä joskus, mutta harvemmin lähtee. Siinä meni nyt kyllä ihan ohi tuo selostus tuosta väylä hommasta, mutta ei anneta haittaa, että varmaan näitte kumminkin sen. Siinä vähän putsaillaan T-padia, oli niin liukkaat kun ensimmäisen olin tuolla heittämässä aamulla. Ja siitä lähti instinktillä ihan jees heitto, että tuolla päästi just tonne korille. Ja tuossa nyt vielä oli matkaa semmonen 10 metriä puttaattavaa ja sinne menee. Taas böröä, tulos -3. Se on kyllä hyvä startti, että ei varmaan koskaan lähtenyt näin hyvin. Sitten 7 väylä, 173 metriä oli ja par 4 ja auttia aika paljon ympärillä. Siitä lähti DD2:lla anteeksi ja se on Blizzard muovia. Tosi alivakaa kiekko. Päästiin tosi hyville paikoille, että tosta niinku sellaisella, no mä lähden metodilla heittää suoraan hetken. Ja sitten pikku feidi tonne. Katellaan, mihin paikoille jää. Sieltä päästiinkin, no ihan hyvälle paikalle, vielä paremmillekin olisi voinut päästä. Tuossa nyt oli vielä 15 metriä suunnilleen korille. Ja ei ihan mennyt, että tästäkin tulee sitten nostopaari. Tän on vähän jää vielä putottavaa, tommonen nelonen ehkä. Sieltä paari. Sitten on 8 väylä 85 metriä tommoseen alamäkeen ja aika paljon tai niinku vettä ympärillä, että järvi tossa on. Ja tähän mä lähden heittämään vähän yllättävällä valinnalla Ragnarokilla. Ja eihän siinä, se jäi vähän vajaaksi jäi, että oli vähän tommonen lepsun olone tempasu ja sieltä PA1:llä tuollaista pientä upsineppiä tai mikä tuo nyt onkaan ja siihen korin viereen. Sieltä sitten paaria vaan korttiin. Tulos ei muutu millään tavalla. Sitten on 9 väylä 50 metriä. Par 3 alamäkeen pelataan tuommoiseen tuommoiseen saareen. Sieltä lähtee A1:llä. Ja päästiin saareen hyvin. Sitä ei näkynyt kyllä, mutta siellä on joku kanootila soutelemassakin ja sieltä nostellaan börö. Joo. Tässähän meillä on sitten tämän videon viimeinen, eli 10. väylä, 93 metriä. Lähden pelaamaan tuosta järven yli Kalevan miekalla. Jäi kyllä niin matalaksi, oli vähän semmonen huono kulma, että no, päästiin kumminkin tonne järven toiselle puolelle rantaan ja ei ollut autissa, niin tästä lähdetään sitten pelaamaan vaan varmaan lähäriä tonne korin juureen ja nosteltaisiin sitten paaria. Ja keystonella tosta, lähes se on tosi softi, niin se jää hyvin maahan, niin mä valitsin aina sen tällaisessakin lähäreissä. Sieltä siihen korin juureen. Sieltä sitten nostellaakin paaria ja tulos -3. Tää on tosi hyvä alku, et mulla ei koskaan varmaan lähtenyt näin hyvin kaihulla. Ja kiitos hei kun katsoitte tämän etukympin. Muistakaa pysyä kanavalla ja käykää katsoa ehdottomasti viime viikonlopun One Disc Challenge -video. Ja hei, me nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa tulla katsoa takaa 11. Se on moro.